Väkivalta ei lopu itsestään. Me Ensi- ja Turvakotien liitossa tarjoamme apua perhe- ja lähisuhdeväkivallan aiheuttaman tilanteen ratkaisemiseen ja kriisistä selviytymiseen. Autamme väkivallan kaikkia osapuolia. Lapsia, väkivaltaa kokeneita ja väkivaltaa käyttäneitä sukupuolesta riippumatta. Väkivallan tekijän kanssa työskentelyn tavoitteena on väkivallan ehkäisy ja väkivaltaisen käyttäytymisen loppuminen. Palveluissamme väkivallan tekijällä on mahdollisuus käsitellä väkivaltaista käyttäytymistä turvallisesti luottamuksellisessa asiakassuhteessa. Lasta autamme ikätasoon sopivalla tavalla ja lapsen toiveita kuunnellen. Työskentelyn tavoitteena on mahdollistaa lapselle turvallinen ja väkivallaton kasvuympäristö sekä tukea lasta selviytymään väkivaltakokemuksista. Väkivallan kokijan kanssa työskentelyn tavoitteena on katkaista väkivalta tai sen uhan alla eläminen ja vahvistaa väkivallan kokijan selviytymiskeinoja. Työskentelyn keskiössä on väkivallan kokijan turvallisuus. Tarjoamme väkivaltatyön palveluita 22 jäsenyhteisössämme ympäri Suomen. Avopalveluistamme voit saada tukea turvakodissaolon jälkeen tai silloin, kun olet kokenut väkivaltaa tai sen uhkaa, mutta et tarvitse turvakotia. Apu voi olla chat-keskustelua, puhelinneuvontaa, yksilö- ja parityöskentelyä, ohjattuja vertaisryhmiä tai tuettua asumista. Älä jää väkivallan kanssa yksin. Hae apua